kaikki fairit siitä nyt ihan ensimmäisenä. Mitä jos mä ampusin tätä singolla, mitäs tykkäisit? Noin sitten. Hoidetaanpa sinne taivaan kiusan kappaleet ihan ekan. Mutta ehkä se on kuitenkin parempi pitää tämä ase, koska no niin. No, tonne kaukaisin vihollisiin mulla olisi tosi vaikea osu, jos mulla olisi se maailman hitain sinko käytössä. Ja sitten kuitenkin tollasia feirejä, jotka tunkee naamalle, joita ei voi... Niin. Ymmärrätte varmaan. No terve. Ah, ne on jäänyt jumiin sinne. Sitten no näähän on helppampu. Noin. Siellä sinä. Noin. Siis kumpaa, minne me ollaan nyt edes menossa niinku? Ollaanko me tulossa vai lähdössä? Oi! Tää lähtee mukaan, kiitos. Select weapons. Täältä. Se oli... Jeps, tämä. Tää lähtee. Nyt ollaan asian ytimessä. Nyt meillä on... Tyki! Joo, se lähti. Pitäisikö meidän hypätä alas? Näyttäis siltä. Mutta se tipahti. Joo, tota on ihan turha. Osuuko? No se, tää ei varmaan ollut tarpeeksi, mutta... Okei. Okay. Ei se, tää on mahdotonta osua tästä kohti. Ei tässä päästä joku. Se torni romahti. Noin. Mitäs noi saada? Iso lyhyempi latausaika olisi ihan nice aina silloin tällöin, mutta... No nää ei näytä olevan mitään hirveen kestäviä ainakaan tätä pyssyä vastaan. Sinne vai? Lataa toinen perään. Kolmas oisko mitä? Noin. Näillä nämä maakaverit. Ja sitten... Sitten noi taivahan valtiaat, niin pistetään näillä singolla alas. Ai joo, se tippuu päälle! Suosittelen taktista vetäytymistä. Joo, mä en tiedä tappaisko toi, jos se tipahtaa päälle, mutta... Ihan varmuuden vuoksi. Onko se auki? Se aukeaa just. Sinne vain. Se muuten taisi osua väärin. Sinne vain. Uutta putkeeni. Tuhoudukko.
Noi. Teitä on nyt vähän liikaa tässä mun maku. Osukko, kiitos. Noin, sinne ja tuon pitäisi tappaa. Jeps. Ah. No nyt ei osaa jättää mua rauhaan. No nyt pitäis... Tuo tuolta on seuraava kohde. Noin, pistetään siitä reitti meille ja... Tulta munille! Noin, se oli kolmas ja... Kolmas on tappava, mutta me ei ammuta tota, koska se tappaisi meidätkin. Noin. Se on yksi jäljellä. Osuutko? Yes, osui. Saadaan siitä vähän... Miten sä lennät siellä? Nyt loppu. Se on auki. Se muuten... Osuu, joo. Se on, tää on tappava. Jeps. Nyt sitten olisikin hyvä hetki miettiä, miten me nää saadaan hengiltä. Niitä onpa, niitä on! Joo. Se on hyvä tässä. Sitten voitaiskin hakea vähän helaa jostain. Sitten kysymys kyllä, että mistä? Juostaan nyt. Juostaan sitten noin kaksi. Joo, se lähti. Mä kuulen niin paljon... Kaiken maailman kalinaa ja kolinaa takapäin, että ei hyvältä kuulosta. Kaikki mun kaverit on kuollut ja onkohan säkyjäkin. Olikohan se edes täällä ensimmäinen ihan niinku alkujaankaan. Se otti osuman, toinen tappaa, noin. Ohi, osu. No ne alkaa vähetä nämä pikkuhiljaa. Näyttää, että vihollisia olisi enää vaan tuolla, joten käydään hakemassa. Tai no itse asiassa me varmaan pärjätään niille ihan näinkin. Noin. Enää muutama. No niin, hieno näköinen kun ne lentää tuon, niin se on uiii! Terve. Ohi. Sitten se on näin nuo tuolta. Siinä, no etkö osu. Noin. Sitten kaksena. Ne on siellä. Älä juokse karkuun. Häh? Noin. Jeps, se oli siinä. Toi oli oikeesti nyt on pakko, tää oli haastava. Jos tää niin ampuis vähän
Jos olisi vähän enemmän ammuksia tässä. Holy shit. Otetaan tuo siihen Singon tilalle. Ku Singolla on vähän ikävä tapa tappaa meidät. Jos oli tämä mikä meillä nyt oli. Joo, nyt meillä on aika lailla kohillaan. Roar of the Demon. After taking out all those enemies, anyone would have lead a break, but we just can't catch one. It seems the worst possible pursuer has caught up to us. Elämä on vaikea. Juu, sillä on Gatling-kivääri. Miksi sillä ei ois Gatling-kivääriä? Siinä mulla on vaan yksi ammus. Se muuten ei välitä paskan verta. Annetaan sille nyt kaikki mitä meiltä löytyy. Joo, lataa, ei kiirettä. Noin, sinne lähtee ammusten. Noo. Joo, sä et tykkää musta, et sitten en ollenkaan. Tunteet ovat kummankin puoliset. Ja me ollaan muuten jäämässä alle tästä. Jeps. Me ollaan tän kaverin sisällä. Kuinkahan paljon tää kestää? No mutta kuten videopeleissä aina, mitä isompi perkele, sen on kovempaa se kaatuu. Ai. Sitten juostaan vähän, otetaan vähän tästä distanssia siihen. Jee, pomppupalloja. Mulla on Mä niin en tykkää pomppupalloista. Tuli Immaterial Missing Powerissa huomattu, että ne ei oo millään tavalla terveellisiä. Sitten tääkin vois ladata. Mä oon varmuuden vuoksi, että jos me tarvitaan yhtäkkiä. Sitten voitais siitä klierata itselleen tie ja juostaan. Mikä palikka sinnelleen? Sitä ei oo Minecraftsatkaan jätä tielle. Haa! Noin. Kuten sanottu, mitä isompi perkele, sitä kovempaa se kaatuu. Noin. Otetaan siitä roi mukaan. En tiedä miksi, mutta otetaanpa nyt kuitenkin.